This is a Lion Prime Beat production. Nyt ollaan kyllä niin rahois. FIFAssa. They see the... They see it. No niin, morjesta kaikki, tässä on Minut Gamer ja tässä on Salan tilaajan spesiaali. Ennen kuin me aloitetaan, niin mä haluan sanoa, että kiitos kaikille, jotka ovat subanneet ja kiitos, että jaksatte katsoa mun videoita ja mä toivon, että vieläkin jaksatte ja kerrotte vaikka kavereille tästä channelista, koska no eihän nyt 100 tilaajaa ole vielä niin kuin YouTuben koko kaavassa oikeastaan mitään. Mut siis kiitos kuitenkin kaikille, jotka on tilannut mun kanavan. Mut joo, eli siis spesiaalina on siis back opening. Ei mulla taas nyt oo niinku niin paljon rahaa, 100k vähän yli. Mut kaikki mitä sain, kun mä myin mun koko jengin. Eli siis enempää ei tuu videoita tästä siis FIFA 14 Ultimate Teamista. Mut joo, mennään back openingiin. Tässä on tää Team of the Week tällä hetkellä. Ei mitään parhaat pelaajia, mut siellä on muutamia hyviä pelaajia, niinku Martins, Henry, mitä tästä vaihdetaan? Jovetic, Nolito, Lamela, Jordi Alba ja Nkulu, mut siinä on, no Ivan olisi kyllä hyvä. Et kyllä jotain ihan hyviä pelaajia löytyy. Mut joo, mennään suoraan vaan avaamaan niitä päkkää. Toivotaan, että tulee jotain hyviä. Viimeksi ei todellakaan tullut ketään hyviä. Hei, Lodi, Lodi! No niin, come on! Mitä me saadaan? Mitä me saadaan? Joo. Saatiin Shivu ja Carrasso. Ja 500 coins. Toinen 7500 kolikon päkki. Mitä me saadaan? ES Rare pelaaja. 30k päkki. Ei avata se sit viimiseksi, tietsä. Se jää. Sit siihen kermaksi. No niin, eli lisää 7500 kolikon päkkejä. Come on, please, toi hyvää. Skipataan. Rufiero on meidän paras pelaaja. Eli ei vieläkään mitään ihmeellistä loput. Quick sellataan. Ei saatana. Chris Kiitto. Ei näytä meidän tuuri oikein hyvältä tänäänkään. Paras pelaaja on ollut 82. Maalivahti. Ota päkki silmätkin. Avaksita, mulla on äänet niin hiljaa, mä en edes kuule avaksita. Oh my fucking god. Se vittu tosissas. Toi jätkä ilme kuvaa sitten, kun mä katson näihin päkkejä. Mitä vittua tää paska on. Oh, miksi on niin vaikea saada yksi kunnollinen päkki? Ees niinku semmonen, jos sais sen päkin niinku hinnan takas. Tai niinku miten se selitetään. No kuitenkin, kyllä teitä mitä tarkoitan. Vittu. Voiko sanoa siis edes joku yli 84? 84 on paras, mitä saatiin viime back openingista, se on Adler. Mertesacker. Jee. Yeah. Me lähestytään 30 000, jolloin me avataan 30 000 päkki. No niin, come on, Falkkaa, tuo meille onne. Tuo. Boom! Joo. Tuo jätkä on vetänyt jotain. Come on. Please.
Gaballero. Joo, ei näistä kieskään saa mitään. Quicksella taas kaikki. Musta tuntuu, että se 30 tonnin päkki on meidän viimeinen toivo. Skip. Taas Gaballero. Jätkää tätä murhaajalta, ei ihme, että seuraamaan koko ajan. Toi kuva on fiiliksi tuon noitten logo tää hetkellä. Fuck! Ja lisää pukkaa, come on nyt! Joku hyvä nyt hei oikeesti. Ja se on! Montero. Wow, pinkki kitti, pakko saada. Gay! Come on! Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Ja sieltä tulee Ranocchia. Okei, okay, no ostaa vielä 5K päkki ja sit ostetaan tämä 30K päkki. Kyllä haluan ostaa. No niin, El Shaarawy, anna meille jotain hyvää, please. Please. Are you fucking kidding me? No mutta, 30K päkki, mä oon avattanut toiset, tai no, en toista huoneesta, vaan tuolta, joo, mitä vittu on siitä, en tiedä. Mitä me saatiin? Joo, ei hirveen hyvät näytä. Ei hirveen hyvältä näyttänyt, kun kaikki vitun pelaajat oli niinkun non rare. Niinku oikeesti! Mitä? Siis lukiksi oikeesti, että kaikki on non rare? Lukiko? Get the fuck out of my face. Bitch, I'm about. Bitch, I'm about. No mut siis, tässä oli 100 subscribe. Mä koko ajan meinaan sanoa 100K. Ei ihan olla siellä vielä. Tässä oli 100 tu... Kuulette sitä. Tässä oli 100 tilaajan spesiaali. Harmi, ettei saatu ketään hyvää pelaajaa. Se olisi ollut varmaan paljon hauskempaa katsoa mun reaktio. Muuta kuin vaan valittamiset, nää päkit on perseestä. Mutta ei voi mitään, jos ei tuu hyviä päkkää. Mut joo, lai tässä. Vielä kerran kiitos subeista. Jatkakaa kattomista. Ja kertokaa tutuille tästä channelista ja niin edespäin. Mä teen ne videon, jos mä puhun vähän tästä kanavan niinku tulevaisuudesta. Vähän, ehkä mun piti tehdä se joku kuukausi sitten, mutta siis mä en ikin tehnyt sitä. Mutta kattois mä teen semmosen. Mut joo, ei tässä ollut muuta. Tai tässä. Se on moro. Nyt on kyllä niin vittu. Tää on ihan helvettiä. No niin, morjesta kaikille, tässä on Miro the Gamer ja tässä on 100 subscribe spe vittu.